Mikä on oudoin kysymys, jonka fani on teiltä kysynyt? Jossain fanikirjassa niin kysyttiin mun osoitetta ja mun kaikkien perheenjäsenten tietoja. Wow. Se oli ehkä tavallaan, että niinku, mitä tavoiteltiin. Unelma onnesta. Siksi ne ekat fanikysymykset, se on kiva päästä vastaan. Mä en ikinä ollut. Mä oon. Niin, sä oot ihan tunkari. Tää on mukavaa puhua. Jee. Katsotaan, mitä tästä tulee. MP, jos Joelilla olisi lyhyet hiukset ja MP, jos Ronjalla olisi polkkatukka. Venoa, mä koitan. Joo, mäkin koitan. Onko sulla joskus ollut? Oo, mulla ollut. Niin. Ja mullakin on ollut polkkatukka ja mä viihdyn siinä ihan sika hyvin. Siis, ei otsahiukset on eri asia, mutta siis polkkatukka. Mä viihdyn siinä ihan sika, mä mallailen sitä aina. Eli MP Kyl. MP Kyl, 6/5. Miksi UP:ssa kukaan ei omista lemmikkiä? Hyvä kysymys! En oikein tullut ajatelleeksi. Voisiko Stellalla olla kissa? Se olisi kivaa. Toi voi kyllä johtua silleen logistiikka-asioista. Et se voi, olla, se voi niinku tuoda tosi paljon lisähaastetta, että jos pitää samaan aikaan pitää eläimiä kurissa täällä setissä. Plus, että jos on allergisia, niin mä luulen, että se on niinku tosi vaikeuttava tekijä. Onneksi me ollaan kaikki tämmöisiä vähän eläimellisiä ja villejä hahmotkin täällä välillä, niin täällä on ehkä riittää meininkiä ilman eläimiäkin. Mut hyvä pointti. Se kuuluisa kysymys. Lähdet saarelle ja saat ottaa 3 asiaa tai ihmistä mukaan. Mitä ottaisitte? No kynään menee yksi ja paperiin menee toinen. Tai siis niinku lehtiö. Et vois kirjoitella kaikkia havaintoja sieltä. Plus sitten varmaan vesipullo. Mä ottaisin veneen, sitten aurinkoenergialla toimivan generaattorin ja tietokoneen. Niin mulla olisi yhteys ulkomaailmaan sekä äärettömät viihdemahdollisuudet. Ja sit mulla olisi vene, jolla lähteä pois milloin tahansa. Mä voisin ihan hyvin olla siellä ja fiilistellä kaikkea siellä autiolla saarella, koska kukaan ei tiedä huomisesta mitään, niin en mäkään tiedä, haluaisinko sieltä pois vai pääsisinko sieltä pois. Mä voisin vaan jäädä sinne chillaille ja kirjoitella kaikki havaintoja. Ja sit mä olisin sanonut ensin, että jotain musaan liittyvää, mutta mä voin laulaa aina, joten... Niin, ja sit mä voin soittaa kaikkea randomia. Voit tehdä soittimia. Mä voin tehdä soittimia, niin just näin. Soittaa tätä lehtiä. Joo. MP, jos Joel olisi kalju. MP, mä luulen, että mä näyttäisin hieman kananmunalta. Joo. Eli MP, no. MP, yes, I would like to see it. MP, please no. MP, yes. Sopisiko Stellan tyyli Ronjalle ja Lennin Joelille? Ei. Joo, sopis. Mitkä on teidän lempikohtaukset uudessa päivässä? Mä tykkäsin sitä, kun mä saavuin tänne virtaukseen, niin ne oli jotenkin kivoja tehdä, mutta sitten tanssikohtaukset on mulla sellainen juttu, mistä mä nykyään tykkään tosi paljon. Mutta myös musakohtaukset. Mulla varmaan se, kun Lenni oli pakkopaidassa, kun hän pelkäsi piikkejä. Juotteko kahvia aamulla? Joo. Joo. Sä juot mustana ja mä juon maidolla. Joo. Mistä UP-haamossa tykkäätte eniten? No varmaan Tero ja Reino. Mä sanoisin varmaan Tero. Tero on loistava. Oletteko yhdessä vapaa-ajalla käyttekö kahvilla ikinä? Kyllä. Ollaan. Vietämme aikaa vapaa-ajalla yhdessä ja se on mainiota. Me juodaan kahvia. Me juodaan kahvia. Täällä on näillä kahvia. Niin, joo. Täällä on kahvi tarjolla. Mutta kyllä me käydään kaikki, joo. Ollaan me, joo. Kyllä. Osaatteko kaikkien UP-parien kautta ex-parien fanilyhenteet? Mä en osaan. Ippu. Stesku. Oh my god. Mä yritän, hei. Ippu, Stesku. Mikä Roni ja Anni? Ranni. Yritän nyt ees. Oliks teillä Joel? Lennia. Lennia. Mikä toi oli? Ai Tuija. Tuija. Entä Lennia Iiris? Liiris. Liris. Liri. En mä tiedä. Mikä on parasta toisissanne, jos saisitte päättää kuka muu hahmo UP-hahmo olisitte oikein? Mikä on parasta toisissanne ja jos saisitte päättää kuka muu UP-hahmo olisitte oikeassa elämässä, kuka olisitte? Sus on paras sun positiivisuus. No enemmän energiaa. Niin ja sä oot sellainen chilli, niin se on kiva silleen. Jos saisitte päättää kuka muu UP-hahmo? Olisitte oikeassa elämässä? Mä olisin ehkä Iiris. Mä olisin ehkä Roni. Mä olisin ehkä Sonja. Mä oon niin kupliva tyyppi, hei. Kupliva? Siis mä en vaan niinku pysy siinä yhdessä niinku päätöksessä. Ronja, nyt korppaa. Teidän salaiset paheet. Oi voi. Oh damn. Oh my god. Ei tässä ei pääse mihinkään suuntaan siis jäätellä. Kyllä mulla on paheita. Mä en vaan niinku... No siis se, että mä niinku nukun. Nukkuminen on sun pahe.
Ei oo kovin paha. No mut mä nukun sille, saatan niinku jäädä sille nukkumaan jonnekin sille pommiin. Okei, okay, en mä voi kertoa, kun mun opettajat ja varmaan katsoo tätä jotain. En mä täältä koskaan nuku pommiin. Mitä sanoisitte 14-vuotiaalle itsellenne? Varmaan, että et jos haluaa jotain tarpeeksi, niin sen voi saada, koska mä oon unelmoinut 14-vuotiaana semmosista asioista, mitä mulla on nyt. Ja että kannattaa vaan tehdä tosi paljon kaikkea ja pitää kaikki ne ovet auki. Ja että hyvä tyttö, hyvin menee. Mä sanoisin, että kyllä se siitä. Asiat lutviutuu. Näin. Jee! Se oli tässä. Oli kiva vastata teidän kysymyksiin. Kiitos kysymyksistä. Tämä piristi meidän ruokataukoamme. Jep. Oi, täällä olisi ollut vielä tunteja ja materiaaleja. Me ehkä luetaan näitä tuossa ruokatauolla. Tää on hyvä. Hyvä ja mainio. Hei hei! Ja hyvä ja kaunis. Hei hei! Hyvää uutta päivää, uusia päiviä. Nyt lopui! Nyt rauhat!